Kauhuyksikkö 73 synkin salaisuus. Toisen maailmansodan aikana Japanin keisarillisen armeijan yksikkö 71 kun suoritti ihmiskokeita, jotka jäävät historiaan yhtenä ihmiskunnan julmimmista luvuista. Tämä salaoperaatio oli osa Japanin biokemiallista sodankäyntiä, ja sen tavoitteena oli kehittää biologisia aseita, jotka voisivat tuhota kokonaisia populaatioita. Yksikön alku ja tarkoitus. Yksikkö 731 perustettiin vuonna 1935 Manchuriassa, alueella, jonka Japani oli valloittanut. Sen toiminnasta vastasi lääkäri ja kenraalimajuri Shiro Ishii, joka oli vakuuttunut siitä, että biologiset ja kemialliset aseet olisivat avain Japanin sotilaalliseen ylivaltaan. Yksikkö oli virallisesti osa Japanin armeijan biotutkimusohjelmaa, mutta sen todellinen tarkoitus oli paljon synkempi. Yksikön tehtävänä oli testata biologisia ja kemiallisia aseita ihmisillä, joita pidettiin kulutettavina resursseina. Koehenkilöt, siviilit ja sotavangit. Yksikkö 731 koehenkilöt koostuivat kiinalaisista siviileistä, sotavangeista sekä harvoista venäläisistä ja korealaisista uhreista. Heitä kutsuttiin epäinhimillisesti nimellä marutat, mikä tarkoittaa puupölkkyjä. Tällä termillä pyrittiin poistamaan kaikki inhimillisyys koehenkilöistä ja oikeuttamaan heidän kohtelunsa. Uhrit olivat lukittuna laitoksen sisällä eikä heillä ollut mahdollisuutta paeta. Heitä käytettiin välineinä, joilla testattiin tappavien taudinaiheuttajien, kuten ruton, pernaruton ja lavantaudin vaikutuksia. Julmuudet yksikössä. Yksikkö 731 tehtiin lukuisia julmuuksia, jotka ylittivät sodan eettiset rajat. Vivisektio ilman nukutusta. Eläviä ihmisiä leikattiin auki ilman nukutusta, jotta tutkijat voisivat nähdä sairauksien vaikutukset sisäelimiin. Tämä tehtiin usein sen jälkeen, kun heidät oli tarkoituksellisesti infektoitu tappavilla taudeilla. 2. Pakastuskokeet. Uhrit altistettiin äärimmäiselle kylmyydelle heidän raajojensa jäädyttämiseksi. Tämän jälkeen jäätyneitä osia lämmitettiin erilaisilla menetelmillä, jotta tutkijat voisivat tutkia paleltumavammoja. 3. Biologiset aseet. Yksikkö käytti pommeja, jotka levittivät taudinaiheuttajia, kuten ruttoa ja pernaruttoa. Näitä aseita testattiin elävillä ihmisillä ja myöhemmin Manchurian kylissä, joissa tuhannet ihmiset kuolivat. Kaasukokeet. Uhrit altistettiin erilaisille myrkyllisille kaasuille, jotta niiden vaikutuksia kehoon voitiin tutkia. Biologisen sodankäynnin kokeilu kentällä. Yksikkö 731 ei rajoittunut laboratoriokokeisiin. He testasivat biologisia aseita myös kentällä. Tautipesäkkeitä levitettiin tarkoituksella kiinalaisiin kyliin saastuttamalla juomavettä ja heittämällä tartunnan saaneita ruhoja asutusten läheisyyteen. Tämä johti tuhansien siviilien kuolemaan. Sodan loppu ja vastuuvapaus. Kun Japani hävisi sodan vuonna 1945, yksikkö 731 tuhosi suurimman osan todisteista. Monet sen työntekijöistä pakenivat ja yrittivät häivyttää jälkensä. Shiro Ishii ja monet hänen alaisensa välttivät oikeudenkäynnin, koska Yhdysvallat teki heidän kanssaan sopimuksen. Amerikkalaiset halusivat päästä käsiksi yksikön keräämiin biokemiallisiin tutkimustietoihin. Vastineeksi he lupasivat Ishille ja muille immuniteetin sotarikossyytteitä vastaan. Tämä sopimus on jäänyt historiaan moraalisesti arveluttavana päätöksenä, joka jätti uhrien omaiset ilman oikeutta. Paljastukset ja nykyajan perintö. Yksikkö 731 pysyi pitkään unohdettuna historiassa. 1980-luvulla sen julmuudet alkoivat paljastua laajemmin, kun eloonjääneet todistivat ja tutkimukset saatiin julkisuuteen. Nykyään yksikön toiminta on synkkä muistutus siitä, kuinka tiede voi joutua väärinkäytetyksi sodan aikana. Manchuriassa sijaitseva yksikkö 731 entinen kompleksi on muutettu museoksi, joka toimii varoituksena tuleville sukupolville. Lopuksi, yksikkö 731 tarina on paitsi Japanin myös koko maailman historiaa häpäisevä luku. Se muistuttaa, kuinka vaarallista on, kun inhimillisyys unohdetaan sodan ja vallanhimon nimissä. Shiro Ishii ja hänen seuraajansa eivät koskaan joutuneet vastuuseen teoistaan, mutta heidän uhrinsa eivät saa unohtua.